Hyvää iltaa omakotiliittolaiset ja kaikki muutkin linjoilla olevat. Äsken kuultiin Omakotiliiton esitelmää näistä televisiossakin ja radiossa mainostetuista asumiskustannuksista eri puolilla Suomea. Ja niissä on melkoiset erot ja siinä mielessä, että nyt täytyy sanoa näin, että nyt on akku vähissä, pistetään johto kiinni. Niin no niin, sähkömieheltä loppuu sähkö, niin se on ihan hyvä tällä, mutta se on vaan pistotulppa kiinni, niin siitähän se sitten lähtee. Eli siitä Omakotiliiton tekemästä tutkimuksesta 100 kunnan alueelta, joka kattaa 84% Suomen väestöstä, niin siinä oli kattava, että miten nämä asumiskustannukset, ja siinä on melkoisia eroja eri paikkakunnilla. Ja se on historiaa ja se on numeroissa selvitettävää ja nähtävää. Ja nyt minä yritän tuoda teille niin kutsuttuja uusia asioita, joilla nämä asumiskustannukset saadaan pienemmäksi. Siellä on ne kunnalliset maksut, jotka oli noin 30%. Niihin emme pääse vaikuttamaan. Että Savi Toivonen piti erittäin hyvän esityksen siitä, että miten meidän pitää olla vaikuttamassa kunnan päättäjiin, että ne 30% kustannukset, vesimaksut ynnä muut jätteen kierrätykset ja keräämiset ja niin edelleen saadaan kiinteistöverot niin pienenä pysymään, mutta 70% on sitten tätä energiamaksua. On se sitten millä nimellä tahansa, on se kaukolämpöä, sähköä, kotitaloussähköä ja niin edelleen, niin siihen nyt pureudutaan. Ja nyt kun on tullut nämä sähköautot, niin sehän on semmoinen uusi kummajainen, että tämä sähkömarkkinalaki vuodelta 1997 lupasi kuluttajille niin, että teidän ei tarvitse välittää mitään näitä verkkoyhtiöiden ohjeistuksista. Että ei pitää olla tehovuorottelua, ei kysyntäjoustoa, ei kulutusjoustoa. Ja nyt me ollaan siinä tilanteessa, että meillä on 30 vuotta rakennettu taloja, joista nyt nämä kyseiset järjestelmät 100% puuttuu. Ja nyt näiden asuntojen kanssa on se sitten kerrostalo, rivitalo, omakotitalo ja varsinkin omakotiasukkaita se koskettelee heti, että nyt siirrytään valtion hyvin mainostamasta sähköautokantaan ja nyt sitten siellä on sähkötyöt tehty niin kuin on tehty, niin siellä ei ole mitään järjellisiä mahdollisuuksia ladata autoa muuta kuin, että laskukoneen kanssa kiertää sitten tätä sähköautojen kulutusta ja kulutuskahvinkeittimet ja pölyymorit. Käy niitä tuossa vähän. Mutta sitten tämä sähkölataus vielä, kun otetaan tämä talvi. Meillä on 2 kuukautta ollut erittäinkin kylmää, poikkeuksellisen kylmää. Nyt oli niin kuin vanhan ajan talvi joulun jälkeen, kun pakkaset alkoi. Niin nyt ne viikko sitten vähän romahti, että nyt ollaan pluspuolella, että nyt on Salapausselän kisat, niin voi sanoa, että vesisateessa melkein tänään kyllä paistoi aurinko täällä Lahdessa. Sähköautojen lataaminen kodinomaisissa olosuhteissa, niin mehän nähdään vaan tämä latausyksikkö, mikä siellä on. Ja se ei ole edes laturi, vaan sähköautossa on se laturi siellä auton konepelin alla. Ja sitten tämä on vaan niin kuin virtalähde sille autolle. Ja nyt tämä seurustelee sitten tämä yksikkö, lataustolppa, seurustelee auton kanssa. Ja kun kaikki johdot on kunnossa, auto antaa lataukselle luvan, niin siellä sitten tiedonsiirtokaapelia pitkin, joka on tuossa latausjohdossa, niin tulee tieto kontaktorille ja kontaktori vetää ja sitten virtaa liikkumaan tänne autoon päin. Mutta mehän ei tiedetä sitten, mitä siellä talossa on sen enempää. Tämähän on se normaali näky, että nyt kun tässä oli muutama päivä sitten, niin että tuli 10-15 senttiä. Meilläkin tuossa Lahdessa tuli
suurin piirtein semmoinen ensin 23 senttiä metrimitalla mittasin ja sitten kun sain ne kolattua ne pois, niin sitten tuli 7 senttiä vielä lisää, että saman vuorokauden aikana tuli 30 senttiä ja ne paikkakuntia, jos on tullut paljon enemmän, niin on hyvinkin paljon ja silloin tälle sähköautolle on paras paikka lämmin autotalli, koska se akku pysyy silloin lämpöisenä ja se ottaa varausta vastaan, mutta että nyt kun oli vuosia, että mainostettiin, että auto katosi, että auto pitää olla ulkona, että se ei ruostu, niin nyt sähköautolle on taas sitten niin päin, että pitää olla lämmin autotalli, että akku pysyy lämpöisenä. Että tässä mennään vähän muodin mukaisesti. No nyt se, että miten me tämä sähköauton virtaa hallitaan. Jokaisessa autossahan on omat appinsa, että saa kännykällä hoidettua sitä, mutta auto ei tiedä mitään siitä talon tilanteesta. Sitten kun myydään noita äsken mainitsemia lataustolppia, niin siellä on sitten tämmöinen tehovalvontayksikkö. Mutta se on vaan sitten vahtii sitä, että silloin kun siinä kiinteistössä kulutetaan sähköä enempi kuin mitä tämä on minimiraja tälle sähköauton laturille, niin se pudottaa sen sähköauton pois. Ja sitten tulee osa autoista, kyllä tulee aika hyvin, että ne nousee ylös sitten kun se tehovuorotteluyksikkö on pudottanut sen sähköauton pois. Sitten kun on varaa siellä kiinteistöverkossa, niin se palautuu automaattisesti, mutta kaikki autot ei lähde toimimaan sillä tavalla. Mutta nyt sitten tulee uusia ohjeistuksia nyt keväällä, eli siellä on huomattu tämmöiset poikkeukselliset asiat ja siitä tulee sitten uudet ohjeistukset. Se vuonna 2022 tehty laki tulee muuttumaan nyt 2026 toukokuussa, oliko se touko-kesäkuussa, sanotaan näin. Mutta nyt jos meillä on tämmöinen talossa säätöjärjestelmä, johon voidaan kaikki nämä talon kulutukset liittää. Siellä on lämmitykset, kahvinkeittimet, pesukoneet ynnä muut, pistorasioiden kuormat, sähköautot. Niin silloin meillä on kaikki hallinnassa. Meillä on jokainen watti, mitä siinä kiinteistössä kulutetaan, niin ne on siellä mukana. Ja silloin me hallitaan sitä sähköautoa, me hallitaan silloin sitä kiinteistöä, ja silloin me päästään mahdollisimman pienellä liittymällä. Ja nyt kun puhutaan näistä tehomaksuista, niin tämähän on se juuri, millä ne tehomaksut saadaan pysymään kurissa. Että tuossa esittelen kohta sitä vanhaa hyvää kuvaa talosta. No nyt tämä sama kuva, mikä äsken oli, niin se näyttää nyt, voi sanoa, että tiedonliikenteeltä tämän näköiseltä. Eli ne termostaatit seurustelee silloin tämän keskusyksikön kautta ja sitten käyttäjäliitäntä, niin se voi olla justiin tuommoinen näyttö, mikä meillä tuossa oli äsken esillä siellä keittiön seinässä tai vastaavassa paikassa. Ja sitten silloin kun me ollaan etänä, että me ei ole kotona, niin silloin meillä on tietysti tämä älykännykkeet, joilla me voidaan tätä hoitaa internetin kautta. Varmaan on tullut näissä esitelmissä webinaareissa esille se, että mä vihaan näitä langattomia antureita. Ja Suomeen kun rakennetaan uutta taloa, niin ei pidä missään nimessä tyytyä langattomaan anturiin, vaan aina langallinen anturi, koska se on, voi sanoa, että turvallisin. Nyt kun mä olen näihin aikanaan suunnitellut tämmöisiä hätäantureita kosteisiin tiloihin, missä on helpoin tämä jäätyminen, niin siellä se hätäanturi, niin se on 100% toiminut. Ja kohteet on kuitenkin ollut noin niin tuhansia, ei satoja, vaan tuhansia. Niin mä tiedän siitä jälkeenpäin, että silloin näihin langattomiin antureihin ei pidä luottaa, vaan laittaa se hätäanturi, että silloin se lyö lämmöt päälle. Ja nyt sikäli, että tähän voidaan silloin liittää ilmanlämpöpumput, ilmanvaihtokoneet, että se on ollut semmoinen, voi sanoa, että
edellisessä elämässä, työelämässä ollessa niin ihan normaali, että lämpöpumput oli myöskin tässä tehovalvonnassa mukana. Ja silloin, jos oli inverterikone, niin silloin pyöriteltiin niitä nopeuksia. Jos oli on-off-koneita, niin niitä pudotettiin tarpeen vaatiessa lämpötilaa. Eli silloin se kone osasi pudottaa sen. Mutta siinäkin niin voi sanoa, että ne oli niin kuin yhden näppiksen kautta käyttöliittymän perässä. Että nythän on sitten tullut nämä kännykkäasiat, mutta kaikki talon tehot, energiat on täällä keskusyksikössä ja sitä voi nyt toisella nimellä kutsua sähkökeskus. Että sehän on ollut mulla se, että se keskusyksikkö on siellä sähkökeskuksessa, koska kaikki ne sitten liitännät ja kytkennät on niin kuin helppo tehdä siinä, että se on yksi laatikko, jossa ne on ja siellä on sulakkeet, vikavirtasuojat, kaikki mahdolliset kontaktorit, releet, puolijohdereleet ja nythän mä olen aina suositellut niitä äänettömiä releitä eli puolijohdereleitä, niin niitä voidaan sitten sitä tehovuorottelua tehdä, kysyntäjoustoa, kulutusjoustoa niin sekuntien tasolla tai sekunnin osienkin tasolla, mutta sillä tavalla täytyy se ohjelma aina tarkastaa, että ei valot rupea vilkkumaan, että kun se 50 Hz on, niin se täytyy olla jollakin muulla taajuudella, että ei voi 50 kertaa sekunnissa kytkeä päälle pois. Se on mahdollista, mutta silloin vilkkuu myöskin valot. Semmoisia, mitä nyt voidaan sitten sen sähköauton kanssa vuorotella, se on se iso, eli jos on kolmivaiheinen, niin se on se 11 kilowattia, siinä 3 kertaa 25, eli 3 kertaa 25 ampeeria, eli 17,3 kilowattia on silloin se talon huipputeho, niin silloin ne kaikki lämmitykset, lämpöpumput, vesivaraajat, hellat, kaikki pitää niin kuin olla, että ne vuorottelee koko ajan siinä, kun sitä taloa asutaan ja käytetään. Sitten tuolla kiuassa on prioriteetti 1, että silloin mä haluan mennä saunomaan, niin mä pistän kiukkaan päälle. Ja silloin järjestelmä tietää, että nyt ei autoa silloin ladata, koska se on se 9 kilowattinen, niin ei silloin siellä autoa pysty lataamaan, kun siellä on yhtä kahvin keittämistä ja valaistusta ja niin edelleen. Et siinä mielessä, ja sitten siellä on muistettava, että sehän ei alas lataamaan pienellä teholla, eli se on se standardin mukainen raja on, että se 3 kertaa 6 ampeeria sähköautoilla paitsi Teslalla se on 3 kertaa 5 ampeeria, eli se tarvitsee aina sen 3 kertaa 6 ampeeria tai 3 kertaa 5 ampeeria Tesla. Ja jos se jostain vaiheesta puuttuu, niin se ei anna lupaa laittaa sitä kontaktoria, mikä siinä latauspöntössä oli. Ja se on niin. Sitten tuo sähköauton lataus, niin sehän kannattaa nyt miettiä, että kuinka paljon mä huomenna ajan ja sitten määritellä sen mukaan se, että kun sieltä auton ajaa autotalliin tai parkkiin, niin silloin miettii, että ajetaanko siellä 200 kilometriä, 400 kilometriä vai 50 kilometriä. No sitten näillä, missä se ei oikein tahdo onnistua, niin tietysti hyvin monethan teistä, jotka ajat sähköautolla, niin te mietitte, että mitä on, että voi pistää päälle, koska voi laittaa, ajastatte, katsotte, että ei pyykinpesukonetta ole siihen aikaan päällä ja ei ole kahvinkeitintä ja niin edelleen. Siellä niin te sitten pelaatte niiden asioiden kanssa, että se on sitä laskukoneella laskemista sitten, että mitä voi pistää päälle ja mitä ei. Ja sitten moni on hermostunut, kun pääsulakkeet palaa siellä tonttikeskuksessa, niin silloin te olette mennyt ottamaan netin auki ja tilannut sähkölaitoksella verkkoyhtiöstä isommat liittymät. Ja tuossa oli justiin Lahti Energialla vieraana, niin he totesivat, että nyt jotka on ostanut sähköauton, niin poikkeuksetta niin on myöskin liittymää suurennettu
Ja se on se minimisuurennus on sitten siinä 2.5-3.5, mutta on siellä sitten ollut semmoisiakin jo useita, jotka on, jos keskuksessa on ollut se keskuksen nimellisvirta ollut 80 ampeeria, niin siinä on voitu laittaa silloin se 3 × 63 ampeerinen. Eli siinä kasvatetaan nyt sitten vaan niitä tehomaksuja, perusmaksuja, liittymismaksuja, että siinä tulee sitten jo liittymismaksun korotuksellakin niin riippuen verkkoyhtiössä niin useamman tonnin kulutukset, että silloin kannattaa miettiä, että laittaako automatiikkaan lisää rahaa ja investoi siihen automatiikkaan vai sitten maksaa verkkoyhtiöille isompia perusmaksuja. Te voitte oman verkkoyhtiönne alueelta sitten katsoa, että mikä se niin kuin vuositasolla se lisäkustannus on. Tässä on nyt se kuva, mistä niin Tampereen tohtorit ovat teetättäneet insinööritöitä, diplomi-insinööritöitä, lisensiaattitöitä ja niin edelleen. Ja siellä on justiin näin valvomattomat tehopiikit, mitkä nyt kun nämä lämpöpumpputuotteet on tullut markkinoille 10 vuodessa voimakkaasti, että siellä on semmoinen suurin piirtein 1,7 miljoonaa lämpöpumpputuotetta ja ne menee hallitsemattomasti päälle, koska ne ei ole mitenkään, sähkömies ei ole, sähkösuunnittelija ei ole suunnitellut minkäänlaista tehovuorottelua, niitä on vain asenneltu taloihin, niin ne menee ihan hallitsemattomasti päälle ja ne aiheuttaa tässä on nyt sekä maalämpöpumpun että ilmavesilämpöpumpun aiheuttamat erittäin voimakkaat. Sitten kun on ollut tämä sähkölämpökohde, niin siellä on ollut sitten niin pienemmät piikit, koska siellä on ollut se perinteinen vuorottelukiuassa lämmitys, mutta se on ollut vaan se, mikä silloin on 6-70-luvulla keksitty, mutta siinä ei mitään älyä ole sen enempää. No, tässä on nyt se kuva, mitä mä olen nyt käyttänyt aika paljon, että tämä on 2013 rakennettu talo ja nyt mulla on viimeiset tuntisarjat tästä viime vuoden loppuun eli 25 vuoden loppuun ja nyt tässä talossa on ollut sähköauto niin 24 vuoden lopusta ja tässä näkee nyt sitten tällä rasteroidulla vaakaviivotuksella sinisellä, että mikä on ja sininen käyrä, että mitenkä tämä sähköauton kulutus siellä on, että siellä ollaan, voi sanoa, että menty justiin sinne maksimiin noin 10 tuntia viime vuonna. Mutta nyt sikäli, että tästä täytyy pikkusen ohjelmaa muuttaa tai on muutettu ja silloin me saadaan se vielä rajattua, että siellä ei mitään kuormia ei mene päälle. Ja sähköautoa voi ladata ihan vapaasti, että kun tulee kotia, niin voi laittaa silloin tämän pistokkeen seinään ja sen jälkeen sitten antaa ohjeet, että millä hinnalla sitä autoa ladataan. Sinne voi tietysti laittaa sen kerralla, ettei niitä joka päivä vaan se kerralla, että mikä hinta on. Ja jos sitten hintatasot on ollut nyt korkeampia, niin silloin muuttaa sitä vaan, että onko se sitten se kokonaishinta siirtoineen päivineen 15 senttiä, 20 senttiä tai mikä se sitten onkaan kilowattitunnilta, niin se silloin järjestelmä poimii sieltä automaattisesti ne sekunnit, tunnit, minuutit, jotka siellä on mahdollisuus ladata sitä sähköautoa. Ja tuossa nyt näkyy vielä, mä olen ottanut tähän, että 12 kilowattia tämä talo on käyttänyt niin sähköautolla 260 tuntia eli vuoden 2025 aikana ja aikaisempina vuosina keskimäärin 170 tuntia. 10 kilowattia on 610 tuntia ja ilman sähköautoa on ollut 280 tuntia. Sitten 8 kilowattia tämä talo on käyttänyt 1040 tuntia. Ja ilman sähköautoa 660 ja 6 kilowattia 1400 tuntia ja 1050 tuntia ilman sähköautoa. Että siinä on vuodesta
2013 vuoteen 2024 vuoteen saakka on toi ilman sähköauto ja sitten sähköauton kanssa on sitten tämä vuosi 2025. Ja sähköauto on kuluttanut vuonna 2025 niin 8200 kilowattituntia ja sähköauton ajomäärä on ollut 45 000 tuntia. Et siitä tulee nyt 18,3 kilowattituntia 100 kilometriä kohden, että se on niin kuin aika kohtuullinen ajomäärä, että jos ajatellaan, että se vastaa silloin niin vajaata 2 litraa, eli 1,8 litraa dieseliä bensaa, ja tuommoinen pienempikin auto kuluttaa suurin piirtein sen 3 litraa, 4 litraa, ja sitten sanotaan näin, että ehkä 6 litraa on sitten polttomoottoriautolla se, mitä on. Eli näin kun sen talon tekee, niin silloin tämä sähköauton käyttö on siellä helppoa, vaivatonta. Ei tarvitse miettiä sitä, että voiko nyt ladata, vaan antaa sille selvät arvot järjestelmään, että millä hinnalla sitä ladataan. Sitten jos onkin niin semmoinen tilanne, että me tarvitaan enempi energiaa, että huomenna ajetaankin 400 kilometriä, niin silloin tiedetään, että se on 80 kilowattituntia. Tarvitaan silloin sitä energiaa sinne sähköauton akkuun, niin silloin täytyy ulkolämpötilan mukaan katsoa, että lämmitetäänkö sitä taloa vai lämmitetäänkö autoa. Että siellähän nyt tuommoisessa 17 kilowatin teholla, niin 17 kertaa 24, niin se on suurin piirtein pikkusta vaille tai pikkusen reilu 400 kilowattituntia, että kyllä sieltä silloin siihen taloon piisaa. Mutta hinta on sitten, voi sanoa, että voi olla niitä kalliimpiakin tuntia joutuu käyttämään, mutta se on sitten, voi sanoa, että huomattavasti halvempaa vielä, mitä sitten on kaupalliset toimijat noissa huoltoasemien ja kauppojen pihoissa, missä on maksulliset latauspaikat, niin se kannattaa vähän miettiä, että miten sitä ajattelee. No sitten mikä on tänä talvena tullut erittäin rajusti esille näissä kohteissa, niin on se, että tuossa keskellä oranssilla näkyy, että ne ilmanvaihtokoneen sulatusvastukset, jälkilämmitysvastukset on menneet päälle. Ja tuommoinen ilmanvaihtokone, joka on noin 60 litraa sekunnissa pyöräyttää, niin niiden jäitteen sulattaminen, jälkilämmitys, patterit, sitten sulatusvastukset, niin sen kokonaisteho, vaikka siellä ei ole muuta kuin vajaa 3 kilowattia niitä vastuksia päällä, niin sen koneen ottoteho silloin kovilla pakkasilla on 9 kilowattia, että se ottaa sen sitten muualta, kun ei siellä ole niitä vastuksia, että kun tulee kylmempää ilmaa, niin se yrittää sitten lämmittää muilla lämmitysjärjestelmillä. Sitten meidän uusi yhteistyökumppani omakotiliittolaiselle on tämmöinen Heatco Oy, joka on tuonut norjalaista jäätymätöntä lämmön talteenottokonetta jo vuosia markkinoille. Ja siinä on erittäin hyvät hyötysuhteet, mutta mä haluan niistä huipputehoista aina puhua, koska se vaikuttaa siihen sähköauton lataukseenkin. Että yksi semmoinen asia, mikä kannattaa huomioida, on justiin tämä, että mikä on sen ilmanvaihtokoneen ottoteho todellisuudessa, että tuleeko se lämmityslaitteista vai tuleeko se sitten noin muualta. Ja nyt sitten tämä on, voi sanoa, että se asia, mitä ei monestikaan huomioida, että tässä on kyllä monesti huomioitu, että joo, että siinä on semmoiset ja semmoiset hyvät hyötysuhteet, että on 70%, 80%. Ne on, voi sanoa, että näin vuosien kokemuksella vaan sanoa, että höpö juttuja. Ja silloin kannattaa niiden ilmanvaihtokoneen ominaisuuksiin. Ja myös tässä pyöriväkennoisessa koneessa myös se sisäilmanlaatu on terveellisempää, eli se on kosteampaa.
Sitten niin Omakotiliitolle on tulossa nyt tämä sähköinen huoltokirja omistajan turvaksi. Ja siitä voisin sanoa, että siinä tulee ne perinteiset asiat, mutta se, että tämmöinen sensorimaailma, missä voit laittaa kosteusanturit esimerkiksi taloon, 3-4 kappaletta tai mitä haluatkin, niin silloin tiedät, että mikä siellä on kosteus, hiilidioksiditasot, lämpötilat vuosien saatossa. Ja kun olet myymässä sitä taloa, niin sulla on se data käytettävissä siellä niin kauan kuin ne anturit siellä talossa on ollut. Niin myös tämän sähköisen huoltokirjan kautta pystytään niin silloin näkemään se, että se taltioituu siellä nyt vuoden. Ja sitten kun se talo myydään ja silloin tulee uusi omistaja, ja jos nyt näitä kosteusasia oikeudenkäyntiä on ollut, niin miten helppoa se on silloin katsoa, että miten se uusi omistaja on siellä asunut, jos ei ole pitänyt esimerkiksi sitä ilmanvaihtoa päällä, että siellä on kosteuspituisuudet runsaat, niin ei silloin ole myyjän vastuulla se, että taloa on käytetty väärin. Eli siellä niin. Sitten oli eilen myöskin täällä TV:ssä, teksti-TV:llä ja tuli myöskin radiosta ulos, että energiatodistuksia ei ole monessakaan talossa. Ja tuossa oli syksyllä Finanssialan keskusliiton kaveri puhumassa messukeskuksessa ja viesti oli selvä. Eli joka taloon pitää tuoda energiatodistus ja sitten sanoo, että nyt pankeille annetaan uudet ohjeet, että jos ei sitä talon kunnosta ole niin kuin selvää tietoa, esimerkiksi tämä energiatodistus, ja nyt Omakotiliitto on juuri tätä sähköistä huoltokirjaa, että siellä on ne kaikki paperit, kaikki on tallessa, energiankulutukset, energiatodistukset, ja silloin me päästään siihen, että silloin jos halutaan remonttilainaa, niin nämä, jotka ensin vahtii sitä, että mihinkä talo voidaan antaa, energialainaa, energiakorjauslainaa tai remonttilainaa, niin he tarkistaa sen, että ne kaikki asiakirjat on kunnossa, minkälainen kohde se on. Ja nyt se tarkastaja on eri henkilö kuin se varsinainen lainan myöntäjä. Eli ennenhän se oli sillä tavalla, että oli tuttu pankinjohtaja, niin sanottiin, että mä tarvitsen sen verran lainaa, niin ei siinä mitään, että sullahan on hyvä talo. Mutta nyt onkin tilanne toinen. Monesti se lainan päätös tehdään pääkonttoritasolla ja sitten nämä, jotka sitä asiaa tutkii ja selvittää sen talon kunnon, on siellä joko pääkonttorissa tai siellä paikallisesti tai alueellisesti, mutta ei ne siellä käy katsomassa sitä taloa. Ja sitten ne määrittelee niiden papereiden perusteella tämän niin kuin lainoituskelpoisuuden, että mitä siihen voidaan laittaa ja antaa sitä lainaa. Ja neuvovat sitten niissä, voi sanoa, että investoinnista, mitä kannattaa tehdä ja mitä ei. Niin nytten Omakotiliiton sähköinen huoltokirja, niin siinä on nämä kaikki asiat otettu huomioon. Eli siellä on jopa investointilas. Sitten siellä on tämä energiatodistus, että ammattitaitoinen energiatodistuksen laatija on sen tehnyt. Niin se on täällä, mutta siinä on sitten siinä energiatodistuksessa on se niin kuin selailuversio, että siinä voi kokeilla, että jos parannan ikkunoita, miten ne vaikuttaa asumiskuluihin, energiakuluihin, miten ne vaikuttaa siihen huipputehoon. Ne kaikki on silloin siellä käytettävissä, että nyt kun voi sanoa, että sellaiset, jotka alkaa rakentamaan, harkitsevat rakentamista, niin kannattaa ottaa tämä Omakotiliiton sähköinen huoltokirja heti käyttöön. Se julkaistaan virallisesti niin touko-kesäkuun vaihteessa, että siihen saakka niin joutuu pikkusen niin kuin odottelemaan, mutta silloin kun sitä taloa rupeaa suunnittelemaan, kaikki piirustukset, kaikki asiat on siellä yhdessä paikkaa, niin sitä kannattaa kyllä niin kuin hyödyntää. Ja itsellä on nyt tämä sensorimaailma ollut käytössä Calculation Tools-ohjelman kautta jo vuosia. Ja kyllä mä olen antureiden kanssa näitä sisäilmatutkimuksia tehnyt ja sitten vahtinut näissä kiinteistöissä lämpötiloja, että on säilytyslämpötiloja ja niin edelleen, niin ne on helppo silloin nähdä ja hälytysrajat laittaa niihin ja tämmöistä, niin kyllä se on niin kuin tätä päivää.
sitten tämmöiset hyppyrilämpöratkaisut, mitkä tuo sitten noin uudissa rakennuksissa ja myöskin korjattavissa, niin niihin kannattaa kyllä kiinnittää huomiota erittäinkin. Sitten nuo akkuasiat, kun meillä on tämä sähköauto, niin nyt näissä isommissa akuissa on jo 50 kilowatin DC-latausmahdollisuus, niin sitä voidaan silloin hyödyntää. Ja niitä on sitten, tässä on nyt tämmöinen design-koppi tehty akulle. Ja aurinkopaneelit on sitten tuossa sekä tämän sivurakennuksen että tämän akkukopin ne on samalla poikkileikkauksella tehty, niin sinne katolle on nyt sitten niin 24 kilowattipiikkiä aurinkopaneeleita ja silloin pystytään se akku ja aurinkopaneelit hyödyntämään ja myöskin sitten se sähköauton lataus hoidetaan täällä. Sitten tässä on Kymenlaakson sähkön alueelle asennettu ensimmäinen tämmöinen vuokrattava akkujärjestelmä, 2,5 tonnin 2300 kiloa painava möykky. Että tässä on sitten noin 126 kilowattituntia. Sitten tässä on 250 kilowattitunnin laatikko inverttereille. Eli näissä säännöt on sillä tavalla, että aurinkopaneelit ja akut sopii hyvin yhteen, koska niissä on tämä yhteinen. Sitten on autotalli, tämmöinen pienempi, 50 kilowattitunnin aurinkopaneeliasia. Ja tässä vaiheessa minä olen aikani käyttänyt, kiitän kovasti osanottajia ja ei muuta kuin tervetuloa kysymyksiin. Siellä oli nyt yksi semmoinen kysymys, äsken tuli nyt vasta mieleen, että mitenkä on nyt tämä mittarit. Että noissa keskuksissahan me käytetään näistä MIT-mittauksia, eli sieltä saadaan justi, että onko pörssisähkö, onko mikä tahansa, niin ne saadaan kaikki sitten tälle sähköautolle hyödynnettyä ne energiat, että mitä se käyttää, mitä on oma käyttö, mitä on ostettua energiaa ja onko se sitten vuokrattavasta akusta, onko se sitten ostetusta akusta, leasing-akusta ja niin edelleen. Eli kaikki nämä, kun on siellä sähkökeskuksessa mittaukset tehty niin kutsutusti oikein, niin ne kaikki tiedot saadaan ja ne on esimerkiksi nyt siinä sitten suoraan siinä sähköisessä huoltokirjassa pystytty siirtämään, että ne on sillä tavalla niin kuin helposti sieltä tulostettavissa ja tehtyä tiedostot ja niin edelleen, että tällä tavalla. Kiitoksia tässä vaiheessa ja ensi torstaina pidämme 1,5 tunnin webinaarin tilalla niin 0,5 tunnin webinaarin ja sitten 19. päivä meillä on sitten tämä 1,5 tunnin webinaari. Ja silloin siellä 1,5 tunnin webinaarissa meillä on sitten tästä jäätymättömästä ilmanvaihtokoneesta erikoismiehet puhumassa ja ensi kerralla niin myöskin puhutaan tästä ilmanvaihtokoneasiasta ja sen mitoituksista, mutta silloin, että se on vain 0,5 tuntia. Meillä kun on täällä Lahdessa tämä Raksamessu, niin sen takia niin mennään sitä Raksamessua rakentamaan silloin illalla, niin pidetään pikkusen lyhkäisemmin. Kiitoksia ja hyvää viikonvaihdetta teille. Kiitos. Selvä. Hyvä.